Silloin kun mä täytin 16, niin sitten asiat alkoi mennä vähän huonommin ja mun vanhemmat eros ja mä rupesin itse aika reilusti käyttää alkoholia. Rupesin polttaa pilveä ensiksi ja tuossa 21-vuotiaana sitten havahduin siihen, että semmoinen ajatus niin kuin yleensä nuorilla on, että mä menen kouluihin ja tälleen ja yhtäkkiä tajuan, että kaikki ne mun haaveet ja unelmat ja ajatukset on romuttunut ja mä oon päätynyt just sinne, mihin mä en olisi ikinä voinut uskoa joutuvani. Niin aloin pikkuhiljaa muuttuu ja pilven polttelusta löysin jotain, mitä puuttuu. Armeijan jälkeen tapahtui se, että pääsin kotiin, sain heti kämpän, sain duunipaikan Keskon varastolta ja ajatus, että käyn aikuislukiossa mun lukion loppuun, mikä oli jäänyt kesken. Ja suunnilleen 3 viikkoa ehkä meni. Nämä vanhat kaverit soitti, ne tiesi, että mä oon päässyt kotiin ja kutsu käymään. Ja ehkä mä vähän huijasin itteeni silleen, että joo, että mä menen vaan käymään, että eihän siinä ole mitään. Ja toisaalta tiesin, että jos siellä on pilveä, niin kyllä mä oon sit mukana polttamassa. Ja niin siinä sit kävi, että mä menin sinne ja siitä käytännössä vuosi niin kuin putkeen meni sit ihan niin kuin joka päivä poltellessa ja sit tuli muita huumeita mukaan. Nyt tarjolla oli muutakin kuin pajaa. Paja eli pilven rakka lapsel monta nimeä. Tuli kingi kokkaiini, mistä kaikki endorfiini. Hetki maailmamme huipul, ei nousuis halu nähdä miten lasku seuraa kuilu. Jonka pohjalla on päätöksemme huonoi, kun niihin aikoihin tuli pikavippivuoro. Kolla vaihtui mundoihin ja mundoin seuras piri aina arkipäivät paukuissa ja viikonloput liris. Ja sit seuraavana päivänä se oli mennyt ohi se ahdistus ja mä olin töissä taas varastolla ja sit mä kuulin sellaisen hiljaisen äänen. En muista tiedostiks mä silloin, että se olisi ollut Jumalan ääni, mutta mä kuitenkin otin sen tosissaan. Mä kuulin semmoisen äänen, että jos et sä Roni nyt niin teek sun päätöstä, niin tänne asti mä oon tullut sun kanssa. Ja mä ymmärsin, tai nyt ymmärrän, että Jumala oli nähnyt mut omanaan koko ton ajan, kun mä oon ollut lapsen uskossa, vaikka mä itse en ole nähnyt itteeni Jumalan omana. Ja sit tossa vaiheessa Jumala sanoi mulle, että nyt sun pitää tehdä sun valinta. Että jos sä päätät kulkea sun omaa tietä, niin seuraava pysäkki voi olla mielisairaala tai vankila tai sä voit kuolla. Tai sit sä voit nyt jättää se elämä. Ja mä päätin silloin, että ei mulla ole mitään menetettävää, että mä haluan mieluummin. Mä annan mun elämän Jeesukselle. Ja sit mä soitin Miikulle, mun kaverille, ja sovittiin, että mä menen illalla sinne ja me katsottiin Passion of the Christ-leffa. Ja sitten Miiku johdatti mut uskoon sitten silloin illalla. Ja sen muistan vaan, että oli ihan mieletön ilo ja vapauden tunne.